vetää piltit, lesin sulkee. Hyvä vetää piltit. Minä katon. Katon. Minä saan kattoo sitä. Eikö sieltä nyt näy? Kato, kun äiti ajatteli, että Iisa olisi laulanut. Laula vaan. Laula kissa hyppäsi kiikun päälle. Kissa hyppäsi kiikun päälle, kiikutteli lasta. Kissa hyppäsi. Katsotaan sitten kohta yhdessä, kun olet laulanut. Hyvää yötä piltit, nalle silmät sulke. Laspasista nalle monta uutta. Hyvää yötä piltit, nalle silmät sulke. Näkee laspasista nalle monta uutta. Hyvää yötä piltit, sauna piltit ulla. Mitä Taine oli? Laula se junalaulu. Juna meni puskaan huusaiseen. Se oli Pupu meni puskalla. Äiti tarkoitti sitä pieni veturi. Pieni. Me tuli aamulla kello puolella. Kuoppia. Laula se, koska lasketaan. Koska lasketaan, kertalla pieni laskelop. Mitä Iisa Piltit keksi? puskaa. Se oli se koska lasketaan, Koska melkein. kun maassa on. Luutta ja pakkasta. Koska lasketaan, kelkka melkein. No tietenkin. Kalvella. Hyvä.